ensimmäisessä talvisodassa. Tasan 10 vuotta sitten. Me oltiin Valentinen kanssa koko FCFn ensimmäisessä ottelussa vastakkain. Nyt 10 vuotta myöhemmin me ollaan talvisota 10 pääottelussa ratkaisemassa sen, kuka on Suomen paras painija. Tämäkö nytten on minun ykköshaastaja? Kumartakaa teidän wrestling-jumalan edessä! Viisinkertainen Suomen mestari! Vaikka me ollaan polkuja tallattu 11 vuotta samaa aikaa, mut sä oot vaan onnistunut siinä kerran. Talvisota on mun mahdollisuus. Talvisota on mun aika näyttää. Mä sanoin, et pysy siellä maassa, kun mä puhun! Mä oon jättää itsestäni kaiken kehän. Sä et oo mun arvonen! Pallu! Maku, joka muistetaan! Kun ilta on ohi, kehästä kävelee uusi FCF-mestari.